Moi vaan kaikki, ja nyt pelataan Elektrobottia. Ja tämä on alkuvaiheessa oleva peli, joka ei tule koskaan olemaan missään muussa vaiheessa. Ja tässä pitää vain tappaa vihollisia ja generoida aina läpi uudestaan tämmönen tuli tämmönen pienempi meistä meille. Ne on viholliset tullut sinne kasoin, että jätkä kävelee hienosti tälleen sivuttainkin pystyy. Osaisinpä mäkin kävellä tolla tavalla. Ja tälleenkin vielä jalat tuolle ihan väärinpäin. Wow, pyöritään. Ja uudestaan pyöritään vaan. Aha, kaikki oikein päälle. Onneksi ne voi tappaa mua. Tulkaa vaan. Ei. Mustat tyypit käy minun päälleni. En toki ole rasisti. No en mä oikeesti oo. Tämmönen hieno juttu tähän keskelle tuli. Tää hyökkäys. Olenpas tässä kun siellä. Kukaan ei saa heittää minun ulistuokeutoni. Tai muuten kuolee. Katsokaa vaikka tätä. Okei. Nyt meni vähän yli. Tai sitten voin ampua tällaisen punaisen lasersäteen. Tässä on jotain musiikkiakin taustalla. Ja biisit vaihtelee aina kun aloitan uudestaan. Kuulostaa kyllä aika samalta, mutta varmaan eri biisejä on. Siitä vaan. Älkää tulko päälle. Täällä ei mitään tekemistä. Ei täälläkään. Kiva kun toi tyyppi on kävelee tonne. Minä haluan tippua rotkoon. Kuule, mä ajattelen just ihan samalla tavalla. Mäkin haluan hypätä tonne alas. Oiskohan siihen sisältöä tähän? No ei nyt. Mitä minä enää siellä rotkossa tekisin? It would be the end. Joho. Tää on muuta, täällä ei taida tulla. Pelkkiä robotteja. Jotain. Olisiko täällä joku rare juttu, että niinku tulisi jollain yhden mahdollisuudella 1000 joku juttu kentälle. Joku semmonen easter egg. Jotain, mitä liian pelin tekijä sanoo, ettei jatka tätä nimenomaan, ja se kyllä harmittaa, koska tästä voisi tulla mitä vaan. Itse en toki tiedä, en tiedä mitä tästä voisi tulla, mutta vaikka mitä. Me. Joho. Katselin näitä. Mä haluan joku erikoismuotoisen mappin tähän. Katson tätä miltä tämä mappi näyttää. Minkä muotoinen tämä on. En saa päätellä tosta yhtään mitään. Mikäs tää sitten on? Tää on ihan selvä sukka. Näettekö? Katsokaa tää sukka. Mitä? Ja tää on jotenkin monivammainen hakaristi. Vai? Sitä puuttuu se yksi sakara, tai se on vähän monivammainen. Niinhän mä sanoin. Tää taas on jotain ihan kummallista. En tiedä. Tää näyttää joltain lohikäärmeeltä. Häh? Ja tosta en sanokaan mitään. Ei, generoisi joku parempi. Tää on. Ai toi on mitään. Onks tää jotain? No ei, vähän tylsiä mä vielä kerran testataan. No. Okei. Eiköhän tää testailu ollut tässä. Nyt oli kyllä aika alkuvaiheessa oleva peli. Aha, tää robotti vaihtelee väriäkin. En mä huomannutkaan. Tulee eri tummusasteita tälle. Otetaan vielä kaikki toi. Ja kustanteen päälle. Joo. Hauskaa. Tää ei näin ollut tässä. Minä hyppään tuonne rotkoon, vaikka en kyllä pystykään. Ja sanon kaikille, että terve vaan ja ensi videoon. Bye.